Hei pieni kaveri! Armi on omat. Et viittisikö liikkua? Viitsin. Onko mitään huikkaa? Ei oo. Tai edes röökistä huikkaa. Saat vettä. No, se käy kyllä, se on helvetin hyvin. Nyt tulee suu auki. Noin. Oliko hyvää? Oi. Noin, nyt loppu vesi. Niin. Seuraavaksi tulee pissaa. Ei tästä mene kuin pari puuta enää. Niin kuin kuvasta näkyy enää muutama puu jäljellä. Ja sitten silloin. Ja silloin liikkuu. Noniin. Hyvä jake. Liikettä! Voitko millään edes yrittää? Pääset YouTubeen. Älä nyt siihen oksella. Siihen on hyvä Yrjäsen. Tuleeko oksennus? Tuleeko oksennus? Ei. Ei kun päissään. Ei kun päissään. Ei kun päissään. Eturivi! Jaken kanssa. Jake huilaa vaan. Vähän lepo. Ei mitään rupee oksentaa, se on amalla. Noniin. Ja silloin liikkuu. Noniin. Jake, mikä tuo bändi on, missä sä soitat? Turkuun vaikka väkisi! Se paita tulee jo pihalle. Jake, pylly näkyy. Ota se. Ei oo väki. Näkyy videolle. Se vaan huilaa, ei se. Vähän Niin. väsyttää. Yhtä sama kuin mulla, kun ne kysyi multa äsken, että Onko sulla papereita? vai pärjäksä? Niin, no mitä sä sanoit niille? Tuppako vedä samaa ja multa kysymään näin. Joo. No niin, liikkuu Jake. No niin, Paskiainen. Läski ylös sieltä. Hei, Kartman, pyörii. No niin. Noniin. Jaksaa. Ja jaksaa, ja painaa, ja jaksaa, ja painaa. Vaikka pyörien Turkuun saatana, mutta tänne ei jää. Kartman, et sä näe tätä yhdennäköisyyttä. No niin, seuraava puu. Seuraava puu. Se kattelut on jakso, missä se näyttää naamatuun tuo kenni. Väistäkää sitä. Piip. Ei kun vasemmalle. No niin, älä kaaju asfaltille. Ei kun mennään Turkuun päin. Toinen suunta. No niin.